Hyvää huomenta kaikille kuulijoille ja tervetuloa tähän Nordean webinaariin. Me ollaan nyt poikkeuksellisesti kokoonnut tämän 4 hengen voimin tänne Nordea Vallilaan. Yritetään varmistaa, että tämä linjayhteydet toimii hyvin, turvavälit on kunnossa ja kaikki näyttää hyvältä. Meillä on tänään tosiaan aiheena maksamisen trendit ja näkymät, mitä tilipohjaisissa maksutavoissa tapahtuu tänä vuonna ja sitten siitä eteenpäin. Mun nimi on Vesa Paukku ja mä toimin tässä moderaattorina. Ja sitten meillä on asiantuntija puhujinaan Olli Penttinen, mikä on country-koordinaattori tässä Nordea Connectin osalta, ja Valtteri Karhusaari, joka maksaa sitten vastaa e-maksutavoista täällä Suomessa. Huomenta. Huomenta, Valtteri tässä kanssa. Tehdään sillä tavalla, että tämän esityksen aikana niin tosiaan yleisö on mutella, eli teidän ääntä ei kuulu, mutta te voitte tuttuun tapaan kirjoitella kysymyksiä sinne questions-boksiin ja me luetaan sitten tämän webinaarin päätteeksi sinne. Kaiken kaikkiaan me ollaan kaavailtu, että tähän menee noin 45 minuuttia ja odotetaan ne kysymykset tosiaan sitten siihen loppuun. Meillä on agendalla tänään maksamisen pelikenttä. Me kerrotaan vähän, että mistä me nyt tänään aiotaan puhua, kun puhutaan maksamisen trendeistä ja näkymistä. Sitten on pikkasen tilastotietoa, eli meillä on tilastoja Euroopasta ja Pohjoismaista ja sitten lopulla fokusoidutaan Suomeen. Sitten on muutamia näkemyksiä siitä, että mihin me ollaan menossa. Ne on ennusteita ja arvioita, ja sitten 5 vuoden kuluttua nähdään, että oliko ne oikein vai väärin, mutta nämä nyt oikeastaan perustuu tähän näiden meidän asiantuntijoiden kokemukseen ja näkemykseen ja siihen, mitä he ovat uransa aikana tietoa keränneet. Sitten meillä on yksi kalvo siitä, että mitä Nordea tekee, miten Nordea on varustautunut tähän maksamisen trendien muutokseen ja mitä meillä on valmiina ja mitä me ollaan suunnittelemassa. Ja sitten niin kuin sanottiin, niin lopussa pidetään sitten se kyselysessi, jolloin me luetaan teidän kysymyksiä ja vastaillaan niihin. Nyt tehdään niin, että odotetaan tuo 3. kalvo ja päästetään Valtteri siitä ääneen. Joo, tässä mun Kirsi huutaa tästä Polli. Eli mehän päätettiin tähän alkuun vetää sellainen Polli, jos me kysytään teiltä, että mitä maksutapoja suosit itse, kun teet verkko-ostoksiin. Nyt se pitäisi näkyä kaikilla ruudussa. Nyt varmaan kaikki on painellut vastaukset sinne. Niin. Laitatko näkyviin? Okei, sieltä me nähdään nyt, että aika kivasti, kun mennään noissa Valtterin ja Ollin kalvoin siitä vähän tämä niin Suomi-dataa siitä, että miten ihmiset käyttäytyy, niin tämä pääpiirteittäin teidän vastaukset tukee sitä, eli mennään samoilla, mutta tuossa on yksi aika iso poikkeus siitä, mitä valtavirta tekee tilastojen mukaan, ja se on lähinnä tuo mobiilimaksu ja laskulamaksun suhde, mutta siitä sitten Valtsu ja Olli kommentoi sitten erikseen. Kiitoksia tästä, ja nyt mennään sitten siihen Valtterin kalvoon. Selvä, kiitoksia Vesa. Ja tässä näkyy hyvin tämä, miten me mielletään tämä maksamisen pelikenttä, eli on tuo kiviaikakaupassa maksaminen, in-store payments, verkkokaupassa maksaminen, e-komi ja sitten henkilöt toiselle maksaminen. Sitten toki ihan niin kuin laskun maksaminen. Maksan jonkun laskun verkkopankissa ja sitten mitä laskun maksaminen toki sitten tai lasku ja osamaksut sitten maksuvaihtoehtoja tuolla verkkokaupan puolella. Jos tästä nyt ottaa muutaman havainnon, niin tuollahan noita blokoja on aika paljon, tähän kerätty osa niitä, ja kuvastaa ehkä sitä, että pelikenttä on vielä niin kuin maksamisen välineiden osalta aika fragmentoitunut, niin Pohjoismaissa, Euroopassa ja kuin täällä Suomessakin, ja Olli käy tuossa läpi sitten, että mitä siellä asiakkaat käyttävät. Mutta hyvä ehkä pitää mielessä kanssa, että se jako, että on sen maksuvälineen käyttöliittymä,
Se voi olla se fyysinen kortti, se voi olla joku mobiilisovellus tai palvelu, jossa on sitten joku maksuväline tai se maksuinfra takana. Eli mikä on se maksuvälineen käyttöliittymä ja sitten kanssa, että mikä on se maksuinfra, tilipohjainen, korttipohjainen tai hybridi näistä siellä taustalla, millä sitten se raha siellä varsinaisesti liikkuu sieltä sitten tililtä tai kortilta sitten kauppiaalla. Ja tässä esityksessähän meillä on fokuksessa vahvasti tuo verkkokauppamaksaminen ja mitä eri maksutapoja me nähdään siellä, mihin ne on kehittymässä. Ja nyt päästäisinkin tässä Ollin ääneen ja käymään vähän läpi sitten, että missä tällä hetkellä mennään eri maksutapojen osalta verkkokaupassa. Että Olli, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Lähdetään tekemään lyhyttä katsausta tilastojen kautta tähän alkuun ja sukelletaan maksutapojen maailmaan ensin Euroopan tasolla. Ja tässä on meidän Worldpayn dataa heidän Global Payment Reportista. Ja se selkeästi näkyy, että Euroopassa yleisimmin verkko-ostokset maksetaan korttimaksulla, tai kärjessään tässä on itse asiassa mobiililompakot, jossa varsinaisesti ja yleensä taustalla on jonkunnäköinen maksukortti maksuvälineenä. Eli kortti hallitsee selkeästi siinä, mutta myöskin tilimaksaminen tulee siellä tällä hetkellä 2019 datan mukaan neljäntenä, ja siinä myöskin tuonne tulevaisuuden ennusteissa on odotettavissa ihan kohtuullista kasvua, kun taas nähdään, että itsessään niin kuin korttimaksamisen suosio kenties vähän laskee Euroopan tasolla. Mutta siitä ehkä niin kuin seurauksena on taas se, että se korttimaksamisen, varsinaisen korttimaksamisen lasku taas näkyy nousuna mobiililompakoiden käytössä, jossa taustalla taas on se kortti. Eli nähdään, että välttämättä se korttimaksu ei sieltä tule katoamaan, mutta tämä tilimaksaminen kiinnostaa ihmisiä enemmän ja tulee näkymään varmasti jatkossa ihan Euroopan tasollakin vahvemmin. Ja hyvänä esimerkkinä sitten tuosta erillisenä maana poimintana Saksa, jossa vahvasti tai Saksa ja tuo Keski-Eurooppa ylipäätään, niin tilimaksaminen on ollut perinteisesti hyvinkin suosittua. Ja tälläkin hetkellä 2019 datan mukaan niin Saksassa verkko-ostoksista melkein 30% maksetaan suoraan jonkunlaisella tilimaksutavalla. Mites Olli tästä Balteista, niin osaatko sanoa, että mikä siellä on tällä hetkellä se vallitseva maksutapa? Joo, tuossa tietysti on tosi paljon maakohtaisia eroja ihan historiatasollakin, että minkä takia erilaisia maksutapoja käytetään, niin kuin Suomessa kohta nähdään, mikä on Suomen tilanne, mutta myöskin Baltian maassa, Viro, Latvia, Liettua, niin tämmöinen tilimaksaminen tai verkkopankkimaksaminen on verkossa hyvinkin suosittua esimerkiksi niihin kortteihin verrattuna. Ja otetaan vaan seuraava sivu. Päästään Pohjoismaiden tasolle. Sieltä nähdään, että taas kerran se kortti hallitsee edelleenkin suurimmassa osassa. Tämä on se niin kuin yleisimmin käytetty maksutapa, mutta maakohtaisia eroja näkyy sitten aika paljon. Eli Suomessa yleisimmin käytetään verkkopankkimaksua. Netsidatan mukaan melkein 70% kuluttajista jossain määrin maksaa verkkopankissa tai tilimaksuna verkko-ostoksia, kun taas kaikissa muissa Pohjoismaissa kortti on selkeästi se ykkönen. Ja tässä on tietysti myöskin historia taustaa, että Ruotsissa jonkun verran on ollut Suomea vastaavaa verkkopankkimaksamista aiemmin tai laajemmin käytössä, kun taas sitten Norja ja Tanska on ollut käytännössä ainoastaan korttimaita. Ja nykyinenkin data näyttää sen, että korttimaksu on se suosittu ja kaikki seuraavatkin perässä tulevat maksutavat pohjautuu siihen maksukorttiin jollain lailla. Ja ehkä ruotsalainen spesialiteetti on tuossa vielä tuon laskun ja niin kuin erilaisten laskutuspalveluiden todella iso osuus. Eli 50% ruotsalaisista käyttää laskua ja se on hyvinkin suosittu, kun taas muissa Pohjoismaissa se jää kuitenkin tuonne korkeimmillaan. No, Suomessa puhutaan jostain 36%, mutta kuitenkin selkeästi muiden maksutapojen varjoon. Mutta sitten kun lähdetään katsomaan ihan Suomea vielä sieltä seuraavalta sivulta ja nähdään sitten ensisijaiset maksutavat kotimaisten kuluttajien mielestä, niin verkkopankkimaksu on selkeä kärki, eli 73% tämän tilaston mukaan
suomalaisista käyttää verkkopankkimaksua vähintään joskus, ja 53% käyttää sitä ensisijaisena maksutapana verkossa. Ja se on, niin kuin, se on todella iso rooli, koska seuraavana perässä tulee kakkosena luottokortti ensisijaisista maksutavoista, ja sen osuus on alle 20%, niin erot on huikeita, ja selkeästi nyt nähdään, niin kuin aikaisemminkin varmaan todettu, että suomalaiset on verkkopankkimaksukansaa, ja kaikki muut maksutavat tulee vähän jälkijunassa, ja ne on kenties niin kuin toissijaisia ja kakkosvaihtoehtoja sille yleisimmälle maksutavalle. Ja sieltä ehkä niin kuin pieninä poimintoina vielä se, että se verkkopankkimaksaminen on tosi hyvin pitänyt pintansa. Tässä on 2017 ja 2019 vertailu, ja muutokset on ehkä tapahtunut sitten siellä taustalla muissa maksutavoissa. Et esimerkiksi luottokortin käyttö on pienentynyt ihan kohtuullisen paljon, mutta siinäkin ehkä sitten nähdään, että sen lasku on taas näkyy nousuna esimerkiksi PayPalin käytössä, jossa vastaavasti on varmaankin taas näiden kuluttajilla luottokortti taustalla maksuvälineenä. Ja tietysti mielenkiintoisena tuohon äskeiseen polliin oli se, että mobiililompakoiden käyttö vastasitte, että neljännesteistä vastasi itse asiassa, että käytätte mobiililompakoita, mobiilimaksamista ensisijaisesti verkko-ostoksissa, mutta tässä kyselyssä puhutaan vaan jostain 6%. Selkeästi erilaiset vastaajajoukot, erilaiset käyttötapaukset saattaa olla siinä tietysti syynä, mutta nähdään totta kai, nyt meillä on 2019 lukuja ruudulla, nyt ollaan vuodessa 2020 ja me nähdään, että se tulee kasvamaan koko ajan maksutapana. Hyvä, kiitti Olli. Nyt kun tässä on puhtaasti dataa perustuvaa tietoa, niin onko sinulla tietoa, että miten ne kuluttajat kokee nämä eri maksutavat? Onko siitä olemassa tutkimusta? Joo, siitä meillä on seuraavalla slaidilla itse asiassa lukuja ja niin kuin eri käyttötapauksia. Tietysti meillä on erilaisia tapoja ostaa, erilaisia palveluita, missä maksetaan. Ja ehkä ne maksutavat nähdään tietysti myös, erilaisissa palveluissa käytetään erilaisia maksutapoja, mutta sitten tietysti kuluttajilla on aika erinäköisiä mielikuvia myöskin, että miten ne maksutavat toimii. Ja Nets on tätä tutkinut ansiokkaasti erilaisista näkökulmista, ja yhtenä mielenkiintoisena on se, että miten se turvallisuus koetaan. Nimenomaan ei välttämättä se maksuprosessi, mutta se maksutapa itsessään, sen tuoma turva, jos jotain tapahtuu, tavaraa ei esimerkiksi saavu. Siellä itsestään selvästi näkyy, että korttimaksut ja korttimaksuun pohjautuvat maksutavat on selkeästi nähdään niin kuin turvallisina, koska siellä on aina, jos tapahtuu jotain matkailualalla, vaikka konkursseja, peruutuksia, niin rahat on turvassa. Luottokorttiyhtiö yleensä hyvittää kuluttajaa, jos jotain menee pieleen. Sekä myöskin lasku sen takia, että tavara yleensä voidaan vastaanottaa ennen kuin sitten kuluttajan tarvitsee liikuttaa rahaa ja maksaa se varsinaisesti se lasku. Eli tuodaan sitä niin kuin joustavuutta siihen maksamiseen. Tietysti sitten helppousnäkökulma. Suomessa suomalaisista kuluttajista melkein puolet näkee, että verkkopankkimaksu on se helpoin maksutapa. Ja siinä on varmaankin nimenomaan taustalla historia. Se on ollut pitkään Suomessa käytössä. Se nähdään tuttuna ja turvallisena maksutapana. Se on ihmiset, vaikka se ei välttämättä ole ollut prosessiltaan ja niin kuin nopeudeltaan paras mahdollinen, niin se on tuttu, ja yleensä kun joku asia on tuttu, niin se valitaan myöskin vaihtoehtona, kun saadaan esimerkiksi 20 erilaista maksutapaa verkkokaupassa eteen. Nopeuden suhteen sitten taas kortti on Suomessa tällä hetkellä vielä kärjessä, mutta siinä tietysti on mielenkiintoista nähdä, että miten näkemykset muuttuu siitä, kun esimerkiksi nyt tuodaan tai on tuotu vahvaa sähköistä tunnistautumista entistä enemmän korttimaksuihin, ja se tulee nyt sitten viimeistään pakolliseksi vielä tässä, mutta nimenomaan se, että eri maksutavat, että se turvallisuusnäkökulma on yksi, mutta tietysti se helppous, kuinka helposti se maksu pystytään toteuttamaan, niin siinä uskoisin, että tämä tilimaksaminen voisi olla, tulee näkymään jatkossakin Valtteri siinä viittoo jo, että aika kuluu, mutta... Joo, Valtteri, tässä ihan niin kuin kommenttina tuohon jatkona tässä, miten Olli sanoi myös, niin
jos peilaan nyt Ruotsin lukuja tuossa, mitä on, jossa niin Swishhan on ollut vuodesta 2012 lähtien ja nyt jo yli 7 miljoonaa käyttäjää, josta 4,6 miljoonaa käyttää useamman kerran viikossa, eli voisi sanoa, että käytännössä Ruotsissa melkeinpä kaikki käyttää Swishia, niin siellä kuvastuu kanssa tuo helppous- ja nopeuselementti hyvin vahvasti noissa luvuissa, koska ihmiset ovat tottuneet siitä. Ja sillä tavalla sitten kanssa niin viettää tuon korttien ja muiden maksutapojen eteen aika vahvasti. Eli siellä jo se käyttöliittymä, käyttökokemus on vienyt sen eteenpäin ihan puhtaasti reaaliaikaisella tilipohjaisella maksulla, joka voi olla kanssa yksi elementti, mikä on tehnyt siitä niin suositun ja lähtenyt nousemaan sieltä henkilöltä toiselle maksamisesta myös verkkokauppaan ja kivijalkakauppaan kanssa hyvin vahvasti. Eli siellä se käyttötottumus on jo ajanut eteen. Vähän olisi katsoa, että miten Suomessa pankkinapit ovat se, mitä on käytetty, ja sen takia koetaan vielä helpoksi käyttää, vaikka niin kuin Olli sanoi, eikä se ihan vielä niin, kuin niin helppo ole, kun ne swipeaa ja klikkaa, että maksu menee. Joo, ja se nimenomaan se varmaan se tuttu käyttöliittymä nimenomaan siinä että nähdään myöskin nopeus Suomessa. PayPal tulee siellä kakkosena ja se on tietysti, kaikki maksaminen tapahtuu aina siellä samalla tavalla. Se on niin kuin jos PayPalia käyttää, se on tietysti tuttu ihmisille. Siinä voidaan hyvinkin vahvasti tallentaa omia tietoja ja viedä se maksu todella nopeasti loppuun. Eli tietysti mitä tutumpi se väline on, mitä vähemmän siihen tulee muutoksia sitten vaikka palveluntarjoajakohtaisesti, niin totta kai silloin se nähdään helppona, ehkä nopeampana, ja tietysti turvallisuusnäkökulmakin on siinä varmaan tärkeä, koska tämä ei näytä erilaiselta kuin silloin viime kerralla maksaessa jonkun toisen palveluntarjoajan palvelussa. Hyvä, mennään seuraavaan kalvoon. Tässä on nyt näitä meidän näkemyksiä siitä, että mihin me ollaan seuraavaksi menossa, ja oikeastaan aloittaisin Valtterit kysymyksen, että miten se Valtteri nähdään tämän PSD2 voimaantulon, miten se heijastuu kuluttajan kokemuksiin? Joo, toi on hyvä kysymys, kuten kaikki varmaan tiedätte, niin PSD2 on ollut tuossa 1,5 vuotta reilu voimassa ja siitä oli paljon haippia ollut jo viimeiset 5 vuotta. Ja nyt käytännössä oikeastaan ruvetaan näkemään tämän vuoden aikana, viime syksynä ja muutamia, nyt tämän kevään aikana on tullut niin kuin näitä ensimmäisiä varsinaisia implementointeja ja mitä nähdään verkkokaupan puolella Suomessa. Eli tuossa on muutamia toimijoita, Soforttia, Nordic API Gatewaytä, Tinkillä ehkä enemmän tuolla tilitietopalveluissa, mutta Soforttia, Nordic API Gatewaytä ovat jo toteuttaneet eri toimijoiden kanssa näitä PSD2 PIS-maksuja, ihan kuten mekin ollaan tehty osaksi meidän e-maksupalvelua, niin pystyy tekemään maksuja myös muista pankeista, että me käytetään ja toimitaan myös tällaisena PIS-toimijana tässä kentässä. Niin hitaasti lähtenyt käyntiin, pikkuhiljaa, implementointi tosiaan on, ja asiakkaita nyt meilläkin on, syksyllä pilotoitiin, ja nyt on muutama isompi asiakaskin tässä ottamassa käyttöön tällä para-aikaa ratkaisua. Niin early days, jos näin englanniksi voin sanoa, että missä ollaan menossa tällä hetkellä. Mä itse näkisin, että tämä vuosi tulee olemaan vielä sellaista, että saadaan niitä isompia implementaatioita ja sitä kautta myös niin kuin maksaville asiakkaille kanssa siitä tietoa niin muuta, että tätä on tulossa, ja sitten ensi vuosi varmaan tulee näkymään niin kuin 2021. Eli jollain aikajänteellä, jos oman arvion tässä, että nämä meidän perinteiset e-maksut, verkkopankkimaksut, joko tämä tulee rinnalle ja jossain vaiheessa on sitten ensi vuoden aikana, 2022 aikana, niin nämä PIS-maksut tulee korvaamaan perinteiset verkkopankkimaksut. Okei, aika kova. Kova väitös, että tässä tulee tietysti semmoinen kysymys mieleen, että miten se vaikuttaa sen käyttäjän turvallisuuskokemukseen, kun me nyt ohjataan sitten siitä yhdestä e-maksunapista vaikkapa toisen pankin sivulle tunnistautumaan, siis sen pankin sivulle, mitä se kuluttaja käyttää. Joo. Sitten sorry, tähän vielä jatkokysymys, että miten se kuluttaja sitten erottaa sen fraudiohjauksen tästä pankin tekemästä ohjauksesta? Toi on oikein hyvä kysymys. Ja
jos lähden ihan esimerkkien kautta, mitä meillä viime syksynä meidän pilottikauppiaiden kanssa, kun he ottivat käyttöön tätä meidän palvelua, niin heidän maksavilta asiakkaataan oli tullut ihan kysymyksiä, että hetkonen, mitäs Nordea tekee tässä välissä, kun on menossa tekemään maksua vaikkapa S-Pankin tai OP:n tililtä. Et mikä Nordean rooli on? Sitten he huomasivat aika nopeasti siinä, että oli ihan niin kuin ostoksia keskeytettiin. Kunnes sitten saatiin heidän kanssa viestittyä, että hei, että nyt Nordea on tässä niin kuin PISP-roolissa luotettavana toimijana siinä. Ja toki kysytään ensin se konsentti asiakkaan lupa, että voidaanko käynnistää maksutoimeksianto, jonka jälkeen asiakas menee sitten sinne omaan pankkiinsa tekemään sen tunnistautumisen ja maksun hyväksymisen sillä sitten omilla pankin tarjoamilla välineillä. Mutta kyllä siinä tuli heti selkeästi semmoinen, että hekkonen, onko tämä nyt turvallista, vaikka siellä on se Nordea logo mukana kanssa. Niin kyllä tässä mä sanoisin, että niin kuin toimialalle kokonaisuudessaan niin kuin pankeille, näille PISP-toimijoille, mikä ettei verkkokauppiaille kokonaisuudessaan myös se kommunikointi, että tämmöisiä uusia toimijoita on, miten se flow menee, ja jo, että tähän pystyy luottamaan. Ja olemme nähneet erilaisia toimintamalleja, millä tavalla tätä kommunikoidaan, ja avoimesti sanoin, että kyllä meilläkin on tässä omassa palvelussa vielä tekemistä sen puitteissa, että miten saadaan kommunikoitua, että missä roolissa me ollaan tässä uudessa maksutavassa. No, kiitti, hyvä vastaus. Ja tässä on tosiaan varmaan sellainen asia, mikä aikaisin näyttää, että lähtevät kuluttajat luottamaan siihen, tuleeko sitten sellainen turvallisuuskysymys, ja sitten löytyykö niitä toimijoita, jotka myöskin sit pyrkii hyötymään tämmöisestä niin kuin mahdollisuudesta johtaa harhaan. Mutta seuraava olisiko sitä Ollille tuossa sellainen kysymys, että miten tämä PSD2 on vaikuttanut korttimaksamiseen? Että onko tämä, kun tuli tämä Strong Customer Authentication voimaan viime vuoden syyskuussa ja siirtymäajalla, niin onko se tehnyt korttimaksamisesta A turvallisempaa ja B sitten miten se helppouden kokemus siinä? Joo, se tietysti nyt mennään niin kuin meidän aiheesta vähän ulkopuolelle, mutta toisaalta nämä kaikki liittyy kaikkeen. Et tietysti korttimaksamisessa etenkin Suomessa on aika pidemmän aikaa tietysti käytetty sitä vahvaa tunnistamista, on tunnistettu tai varmistettu maksu esimerkiksi verkkopankkitunnuksilla tai jollain tekstaripohjaisella varmennuksella, että se ei ole mitenkään uusi juttu, mutta nyt kun se on tuotu ja se tuodaan pakolliseksi kaikkiin korttimaksuihin, ja totta kai siellä on sitten vielä taustalla todella paljon muutoksia, että miten vaikka toistuvaismaksut toimii jatkossa, miten tämmöiset niin sanotut one-click-maksut ja tallennettuun korttiin niin kuin perustuvat maksut toimii jatkossa, niin ehkä siinä on se, että nämä eri maksutavat tulee enemmän samalle viivalle, että korttimaksamisella on todella paljon etuja siinä, että se on mahdollistanut näitä erilaisia käyttötapauksia, mutta nyt nähdään taas siinä, että kun PSD2 myötä on tullut uusia mahdollisuuksia, PSD2 myöskin sallii sinne tilimaksamiseen erilaisia variaatioita siitä niin kuin kertamaksusta poikkeavia, eli niin kuin voidaan antaa taas kerran Valtteri sanoi sitä konsentista, eli suostumuksesta maksun toteuttamiseen, niin esimerkiksi suoravelotuksena tai kuukausivelotuksena, jolloin kortit saadaan, tai tilimaksuista voi tulla täysin relevantti vaihtoehto sille perinteiselle korttimaksamisen maailmalle. Ja tietysti toisaalta me nähdään että niin kuin, sinällään tämä tilimaksaminen vaihtoehtona ja niin PSD2 myötä, koska me ollaan tilimaksamisessa etenkin niin kuin pelattu tosi lokaaleissa järjestelmissä, mutta niin kuin jatkossa ehkä pystytään yhden palvelun tarjoajan aggregaattorin kautta kattamaan esimerkiksi koko Eurooppa hyvinkin vahvasti erilaisilla tilimaksamisen välineillä, jolloin meillä on yksi niin kuin liittymäpinta, mutta sitten taas ne kuluttajat tai ne maksajat, jotka niitä palveluita käyttää, ne voi toimia siellä omilla paikallisilla maksutavoillaan ja niiden tilimaksamisen maksutavoillaan. Jolloin etenkin me ollaan nähty asiakaskeskusteluissa, että yrityksiähän kiinnostaa tämä, että pystytään ottaa sitä maksuprosessia enemmän omaan haltuun, ja se taas ehkä meillä on ruudulla nyt uudet maksamista sisältävät palvelukanavat, jolloin kun se maksaminen on kenties paremmin hallussa, se on mahdollisesti myöskin kustannustehokkaampaa, niin voidaan luoda uusia palveluita, johon sisältyy maksamista. Esimerkiksi me ollaan nähty nyt tosi paljon ulostuloja erilaisista laskun maksupalveluista, erilaisista asiakaspalveluportaaleista, johon
esimerkiksi tuodaan ihan perinteisesti lasku nähtäville, ja se voidaan maksaa sitten erilaisilla maksutavoilla, tai se voidaan niin kuin asettaa sitten vaikka semmoiseen toistuvaisveloitukseen. Ja tietysti se, että mitä mahdollisuuksia siellä on, ja onko me niin kuin nähty vielä näitä tämmöisiä uusia palveluita, niin Valterilla oli vähän lisänäkemystä siihen, että mikä on mahdollista, mitä pystytään tekemään, ja onko meillä nyt vielä mitään pöydällä. Joo, ja kyllähän kiitos ole siinä kanssa, niin kuin tuohon kanssa, että mitä tuossa vielä, että mitä sitten tulee olla, niin kuin mainitsin se, että mikä on se maksamisen käyttöliittymä ja mikä on siellä sitten se maksuinfra taustalla, niin esimerkiksi Tanskassa ollaan nähty, että MobilePayhin pystyy liittämään jo tilin, josta se maksu lähtee tulemaan, että missä vaiheessa sitten on se sitten PSD2 API-rajapintojen kautta sitten mobiililompakoihin tulee se lähtevä maksu lähtee sitten tililtä, esimerkiksi ihan niin kuin siirrossa pivossa tällä hetkellä Suomessa tai sitten Swishi tuolla Ruotsissa. Eli ainakin oma näkemys, että tuonne mobiililompakkoihinkin tullaan näkemään lisää myös näitä tilipohjaisia niin kuin maksuinfraa käytettävissä. Ja sehän tulee sitten myös tuohon reaaliaikaisuuteen. Toki on varmastikin kaikille kauppiaille teille on hyvinkin oleellista, että tiedätte, että se maksu on toteutunut ja se raha on tulossa, jotta te voitte antaa sitten sen, lähettää ne tuotteet tai tarjota sen palvelun siinä tilanteessa. Mutta sitten tuleekin kysymys, että mitä sen itse varsinaisen rahan saaminen sinne tilille, onko siinä itsessään arvoa, että ne jokainen maksu tulee per heti sinne teidän tilille, vai onko se tämä, mitä Suomessa maksupalveluntarjoajat, perinteinen malli on, että, tai hyvin käytössä oleva malli, että ne rahat kerätään ja sitten tilitetään könttönä päivän päätteeksi tai näin. Et siinä on elementtiä kanssa, että mitä se reaaliaikaisuus tarkoittaa. Ja tällä hetkellä nämä PIS-maksut, PSD2-maksut tehdään normisepamaksuina. Ja siitä on tullut myös jonkun verran kysymyksiä, mitä asiakkaiden kanssa ollaan keskusteltu, että missä vaiheessa, tuleeko ne jossain vaiheessa muuttumaan SEPA instant-maksuksi. Oma näkemys siinä on, että no tämän vuoden aikana ehkä tullaan näkemään joitakin, mutta varmaan sitten ensi vuoden puolella 2021, kun se kyvykkyys lähettää vastaanottaa SEPA instant-maksuja on Suomessa pankeissa ja muualla sitten Euroopalla laajemminkin kanssa, niin kyllä jossain aikajänteellä noin PSD2-pismaskut menee kanssa myös sitten, että sieltä tili pitää pankista, se raha lähtee SEPA instanttina. Sanoisin 2021 aikana ruvetaan varmaan näkemään niitä enemmänkin. Mutta hyvä. Mennään eteenpäin tässä kanssa vähän, että miten sitten me ollaan tässä pelikentässä niin kuin tehty ja katsottu tätä asiaa, niin paljon asiaa täällä kalvoa, mutta jos lähtee tuolta vasemmasta alanurkasta, eli se maksaminen on se elementti, mikä pitää pystyä tekemään sujuvasti, jouhevasti, nopeasti ja turvallisesti, että se asiakas pystyy maksamaan teille siinä ostotilanteessa. Oli se sitten kivijalkaa, verkkokauppaa tai joku muu kanava tai näiden yhdistelmä. Ja niinhän meillä löytyy noin erilaiset maksuvälineet. Perinteisesti e-maksuista nyt laajennettuna tarjotaan myös muihin pankkeihin, mobiilimaksuvälineet, kortit, kuluttajarahoitus ja näin eteenpäin. Joko irrallisena omina maksuvälineenä tai sitten osana Nordea Connectia tätä meidän verkkomaksamisen alustaa. Mutta siitähän lähtee sitten se valtava määrä dataa, mitä sitä saadaan kerrytettyä niistä eri maksutapahtumista. Niin me ollaan nyt pilotoitu ja katsottu, että millä tavalla me pystyttäisiin tuomaan teille enemmän ehkä ymmärrystä siitä ja sitä kautta myös sitä potentiaalista liiketoiminnan kasvua. Eli mitä mehän näemme, missä meidän asiakkaat maksavat. Kauppiaat, yritykset, te tiedätte, mitä teidän asiakkaat ostavat teiltä. Eli jos katsoo tätä niin kuin näiden yhdistämällä, niin me pystytään tuomaan niin kuin tukemaan sitä ymmärryksen kasvua siitä, että millä tavalla, missä teidän asiakkaat käyvät kaupassa, että onko se oikeasti se lojaali asiakas, joka käy teillä usein, niin käyttääkö sen itse asiassa naapurikaupassa tai toisessa verkkokaupassa enemmän rahaa kuin teillä? Tai sitten mitä on niin teillä oikeasti lojaalia kauppia, että onko mahdollista, millä tavalla Vesa esimerkiksi saataisiin tulemaan useamman kerran teidän verkkokauppaan ja mahdollisesti sitten kasvattaa sitä ostoskorin kanssa. Eli nämä on elementtejä, mitä me ollaan nyt rakennettu ja tuossa viime syksynä, viime vuoden aikana kanssa kokeiltu, pilotoitu täällä Suomessa ihan pohjautuen korttidataan
tähän mennessä. Josta sitten hyvä esimerkki on nyt tuo maanantaina julkaistettu Nordean koronamittari, jossa katsottiin Suomen korttimaksuvolyymeja ja huomattiin, että vuoden alusta pääsiäisviikolle niin 25% korttimaksut ovat volyymit meidän asiakkaiden puolella dropanneet. Joillain toimialoilla matkailu, ravintola-alat, varmaan ymmärtää, että siellä on 70-90% pudotusta alkuvuoden volyymeita, aivan massiivisia merkittäviä droppeja. Toki taas päivittäistavarakaupalla korttimaksujen volyymi on kasvanut. Ollaanko siellä sitten siirrytty käteismaksuista vähän ehkä hygienisempään lähimaksuun kortilla tai Apple Paylla, Google Paylla vastaavalla. Mutta nämä on sellaisia tietoja, mitä pystyy kanssa, että miten sitä ymmärrystä kasvatetaan ja sitten liiketoiminnan kasvua. Ja toivottavasti tuolla koronamittarilla kanssa pystytään näkemään lähiaikoina, että milloin se talous lähtee taas kasvuun. Mutta se, että maksamisesta lähtee niitä yksittäisten maksuvälineiden kautta ja sitten verkkokaupan alustana Nordea Connect siellä palveluna, joka kokoaa kokonaisuuden yhteen Nordic-tasolla. Selvä. Kiitoksia Valtteri ja kiitoksia Olli näkemyksistä. Me ollaan nyt yli 30 minuuttia tässä oltu äänessä ja nyt sanoisin, että avataan nyt tuo kysymysboksi tuosta ja ruvetaan lukemaan sinne tulleita kysymyksiä. Mä aloittelen täällä järjestyksessä ja sitten aina yritän dilkata se jommalle kummalle herroista, mutta ihan ensimmäinen oli relevantti kommentti liittyen tähän meidän polliin, että siihen ei ollut siinä vaihtoehdoissa, mistä valitsit, niin ei ollut PayPal-tyyppistä maksutapaa. Ja näin oli, taidettiin kyllä ihan sitten joukolla unohtaa se siitä, että keskityttiin ehkä vähän niin meille tutumpiin, mutta sinällään hyvä kommentti, kiitos siitä ja ensi kerralla olemme sitten siinä valppaampia. No sitten tässä varsinainen eka kysymys oli nyt semmoinen, että miksi Eurooppa, Baltit ja Suomi tilimaksamisen suosioita, Norja, Ruotsi ja Tanska kortti suosioita, ja varmaan nyt tuli siinä kohtaa tämä kysymys, kun esiteltiin niitä tilastoja, niin kumpis herroista tämän haluaa ottaa? Joo, hyvä kysymys, ja varmaankinhan siellä on taas niin kuin kerrattu tosiaan aikaisemmin, että se tottumus ja historian havinaa, että just Suomessa ne verkkopankkimaksut on tuotu kuluttajan käyttöön jo niin kuin verkkokaupan kivikaudella, ja niin kuin taas kerran siellä, kun on totuttu käyttämään niitä maksutapoja, niin ne on jäänyt myöskin sinne niin kuin hyvinkin käytetyiksi vaihtoehdoiksi. Ja toisaalta sitten tietysti myöskin se puoli, että verrattuna esimerkiksi korttimaksamiseen, niin kyllähän se verkkopankkimaksu Suomessa etenkin on ollut hyvinkin kustannustehokas sitten sen kauppiaan näkökulmasta. Eli totta kai, kun on pystytty tarjoamaan suhteellisen edullista maksutapaa, ja myöskin se, että kuluttajat on tottunut käyttää sitä, niin se on jäänyt tietysti myöskin hyvinkin vahvasti toimimaan siihen. Ja sitten tietysti myöskin korttien käytössä, vaikka niin pidetään Suomi nyt tässä näkökulmana, niin suomalaiset nyt ei ole niin innokkaita ollut käyttää esimerkiksi luottokorttia. Luottokortin käyttö on nähty vähän vaarallisena, ja tietysti niin tämmöinen verkkopankkimaksu, kun se lähtee niin sanotusti käteisellä suoraan tililtä, niin se on taas kerran helppo ja suoraviivainen. Nähdään, että se raha oikeasti lähtee, ja se luottokortti on ehkä käytetty niissä tapauksissa, kun se on järkevää. Esimerkiksi just tämmöiset matkat ja muut, missä voi olla peruuttamisen mahdollisuuksia tai muuta, tai sitten kun ostetaan ulkomailta. Hyvä, kiitoksia Olli. Seuraava kysymys on ehkä enemmänkin kommentti. Sanotaan, että PayPal-luvut kalvoissa vaihteli 30 ja 17% välillä. Piste. Siinä ei ollut kysymystä, mutta jos haluatte kommentoida, että mistä tämmöinen tilastoero? Joo, kysymys taitaa olla aika pitkälti siitä, että miten sitä asiaa on ylipäätään kysytty. Toisaalta tässä on molemmissa luvuissa, molemmissa tilastoissa on sinällään, että niin kuin se kokonaisuus, että mitä maksutapoja
käytätte ensisijaisesti tai toissijaisesti tai niin kuin kolmantena tai neljäntenä vaihtoehtona, mutta taas kerran kysymyksen asettelu ja erilainen vastaajajoukko on antanut näköjään suhteellisen erinäköisiä vastauksia, mutta kyllä me nähdään, että niin kuin ne on suurin piirtein tuosta niin kuin prosenttiluvusta luku tai siitä välittämättä niin suhteellisen linjassa kuitenkin se, niin kuin se maksutapojen suosio. Hyvä, kiitoksia. Luetaan seuraava täällä. Mihin mobiilimaksutapaan minun kauppiaana kannattaa satsata? Sitten jatkokysymys, kortti vai tilipohjainen? Joo, toi on hyvä kysymys, ja jos lähtee purkaan sitä, että mikä se käyttötilanne on, että niin kuin verkkokaupassa, kiviaikakaupassa ja muuta mitä on, niin kyllähän jos niin kuin Suomessa katsoo, niin siellä on hyvinkin vahvasti Mobile Pay, siirto ja Pivo, johon ihan katsot Pivo-käyttäjät ovat myös siirtokäyttäjiä ja pystyvät tekemään Pivomaksuja. Tällä hetkellähän Mobile Pay näkyy eniten niin kuin markkinassa, viestinnässä ja muuta, mikä on ehkä enemmän se niin kuin top of mind asiakkailla. Sitten tulee kysymykseen ehkä sieltä kanssa, että mikä sitten on juurikin tämä reaaliaikaisuus, että millä aikaikkunalla, miten tärkeää on saada ne rahat tilille per heti, kustannukset siihen liittyen, ja ylipäänsä se integraatio ja miten sitten voi olla käytössä. Eli lähtisin ihan siitä, että mikä se käyttötarkoitus on, mihin ja maksut niin tilanteet, mitä on, niin sitä kautta purkamaan sitä ja ottamaan huomioon kanssa sitten sen reaaliaikaisuuden kustannusrakenteen takana ja mihin sitten haluaa lähteä sitä viemään eteenpäin muihinkin kuin verkkojalkaan, kivijalkaan näin maksutapoihin siellä taustalla. Hyvä, kiitoksia Valtteri. Sitten seuraava. Puoltaako turvallisuusnäkökulma korttimaksamista? Ja kysymys tuli niillä huiteilla, kun puhuttiin siitä e-maksun reidityksestä ja siitä, niin osaatko tähän kommentoida mitään? Me alun perin tilastoissa nähtiin se, että e-maksu on se suomalaisten suosima maksutyyppi, eli perinteinen tililtä tilille, ja sitten oli ne kuluttajan kokemukset siitä, että mikä on niin kuin se turvallisin maksutapa, olettaen, että se matkanjärjestäjä menee konkurssiin tai se tilaamasi tuote ei saavu. Mutta sit puhuttiin lopulta tästä e-maksusta ja siitä reidityksestä, tästä PISP-toiminnallisuudesta, niin siinä kohtaa tuli tämmöinen kommentti, että turvallisuusta ja kun on puoltaa korttimaksamista, niin onko sinun Valtteri tähän mitään kommenttia? Joo, toi on oikein täytyy katsoa, että on mikki päällä jo, on hyvä kysymys. Kyllähän se niin kuin fakta on siinä, että korttimaksamisessa on nämä niin kuin skeemojen säännöt ja muut, mitkä siellä ovat hyvin vahvasti kanssa sitten turvaamassa sitä maksajaa, jos sille palveluntarjoajalle, kauppiaalle, jolle maksu, niin tapahtuu jotain tai tuotetta palvelua etuu, että nehän on siellä etaploituneet ja on olemassa jo vahvasti. Et siinä varmaan, jos tässä nyt ääneen ajattelee, niin että millä tavalla sitten näissä tulevissa tai nyt jo markkinoilla olevissa niin kuin PSD2 PISP-maksutoimeksiannossa, niin mihin niihin sitten se kuluttaja suojaa, niin onko sinne mahdollisesti jollain näkäntä jotain niin kuin skemasuojaa tai muuta rakentaa tällaisia sääntöjä. Regulaatiossahan on tiettyjä elementtejä mukana kanssa, mutta avoimesti sanoen, että ei niin vahvaa niin kuin kuluttajasuojaa kuin mitä korteissa on. Et sinällään se menee sitten, että miten normaali kuluttajasuojalainsäädännön ja siihen liittyvien puitteissa niin yhtenä maksuvälineenä e-maksut, nämä PISP-maksut ja muut menevät sinne sitten mukaan. Toisaalta sitten on, niin kuin mitä sanoisin, reitityksen niin kuin siihen tekniseen ja miltä se näyttää asiakkaalle, niin siihen palaan, mitä aikaisemmin sanoin, että kanssa, että kyllä se on taas enemmän siitä kommunikaatiosta, miltä se flow näyttää ja sen saaminen luotettavaksi. Että sanoisin nyt niin kuin kaikille meille tilipankkeina kanssa, että miten me kommunikoimme sen, että hei, että nyt tällaista on. Ja sitten miten PISP-toimijoina, miten PSP-toimijoina ja miten sitten näiden asiakkaiden eli verkko-oppeina ja muuta, niin saadaan yhteisesti sitä viestiä, että tämä on turvallinen tapa maksaa.
niin on meillä kaikilla tässä tämän vuoden aikana vielä töitä. Hyvä, kiitoksia. Sitten on tämmöinen toistuvaissuorituksiin, toistuvaisvelvoitteisiin liittyvä kysymys. Eli mitä vaihtoehtoja niihin on? Ja nyt varmaankin tarkoitetaan semmoisia vaikkapa tyyppinen samantyyppisenä pysyvä summa, vaikkapa joku datayhteyden kuukausimaksu tai vaikkapa lehtitilauksen maksu tai tämän tyyppinen, niin mitkäs vaihtoehdot siihen on? Itselle tulee mieleen tietenkin tämä sepa suora velotus yhtenä, mutta onko sitten niin kuin korttipuolella tai näissä meidän muissa suunnitelmissa mitään tämän tyyppistä? Joo, tietysti tässä vaiheessahan näihin niin kuin toistuvaisveloituksiin se kortti on ollut se ainut vaihtoehto niin kuin perinteisessä mielessä. Ja niin kuin äsken puhuttiin, niin että mahdollisesti tämä tilimaksaminen, pankkitililtä maksaminen tuo siihen uutta kulmaa ja voidaan tuoda uusia palveluita rinnalle siihen korttiin ja siihen kortin velottamisen mahdollisen vaikeutumiseen ja siihen kenties jotain helpotusta, mutta tällä hetkellä se korttimaksaminen on se ainut vaihtoehto, mutta me nähdään, että niin kuin tietysti MobilePay on tuonut omaan lompakkoonsa myöskin näitä toistuvaismaksuominaisuuksia, jolloin nähdään, että niin kuin mobiililompakot on yksi, mutta sitten myöskin niin kuin PSD2 mahdollisuudet tilimaksamisessa niin voi tuoda siihen nyt, sanotaan nyt, ei välttämättä vielä tänä vuonna, mutta ehkä taas kerran 2021, niin saatetaan nähdä uusia erilaisia sovelluksia niin kuin toistuvaisveloittamiseen tai toistuvaismaksamiseen, miten tätä halutaankaan niin kuin sitä, mitä termiä sitä halutaan käyttää. Hyvä, kiitoksia. Odotetaan muutama hieman yhdistelmä, täällä on samantyyppisiä kysymyksiä tullut, niin tässä nyt puhutaan, yksi kysymys on oikeastaan odotit sen tyyppinen, että tavallaan onko minkäänlaista. Tuosta odotetaan toi, joo. Mä luen tämän. Asiakasta kiinnostaa, joo, tavallaan maksaminen ei ole sillä asiakkaalla sinällään niin fokuksessa, vaan se on ehkä ne toimivat palvelut, mitä halutaan. Ja sitten siihen liittyen tietysti se niin kuin turvallinen ja mahdollisimman helppo maksutava. Niin me kysytään, että miten me toteutettaisiin semmoinen konsepti, joka on aidosti osa palvelukonseptia, eli ilmeisesti tavallaan viittaa siihen kuluttajan kokemaan helppouteen ja turvallisuuteen. Niin tästä Valtteri nostaa kättä, niin aloitaksä. Joo, oikein hyvä kysymys, ja siihen jos lähtee siitä, että se maksaminenhan on koettu pitkälti, että se on vain yksi osa sitä koko asiakaskokemusta, ostokokemusta, oli sitten fyysisessä kaupassa tai verkkokaupassa, mitä on, ja se on vain välttämätön paha, mikä pitää saada tehdä, mutta mä tykkään tästä kysymyksestä, koska se niin kuin tuo sen, että miten me saadaan oikeasti mukaan se siihen palvelukonseptiin, että se maksaminen toimii, niin kyllä se lähtee siitä yhteistyöstä, istutaan alas. No nyt vähän ehkä vaikeampi fyysisesti, mutta kyllä tuolla virtuaalisiakin näitä työkaluja, joilla voidaan vetää whiteboardia ja katsoa, että mikä se teidän asiakkaan niin kuin tavoiteosto palvelukokonaisuus on ja miten sitten siihen se maksaminen tehdään sujuvasti ja mikä se maksuvälineet, jotka on siitä. Et yksiselitteistä vastausta tuohon ei pysty antamaan muuta kuin, että kirjataan auki se, katsotaan ne vaihtoehdot, mikä siihen niin kuin sopii kaikkein parhaiten, jotta se oikeasti tulee sellaisessa, että hei, tämä maksaminen on osa sitä kokonaisuutta. Hyvä, kiitoksia. Nyt meillä alkaa olla aika täynnä. Tuodetaan viimeinen tänne tämmöinen kysymys, että milloin pankkinapit lopetetaan? Tämä on hyvä kysymys, ja siihen Valtteri vastaa. No nyt tässä kun itse vastaan noista pankkinapeista palvelusta tai Nordeassa tai Suomessa, niin toivon, että niitä ei lopeteta koskaan. No itse taisin sanoakin tuossa aikaisemmin, että kyllä mä näkisin, että muutaman vuoden aikajänteellä BIS-maksut tulevat korvaamaan tai niin kuin perinteiset verkkopankkimaksut tai verkkonappimaksut, e-maksut. Rakkaalla lapsella on monta nimeä, mutta se, että kyllä mä näkisin, että ne pankkien logot tulevat siellä kyllä vielä olemaan pitkään, koska nehän on mihin me
pankkien asiakkaana olemme tottuneet varsinkin Suomessa, että hei, että nyt paina Nordean lokoa, voi maksaa Nordean tililtä, paina OP-lokoa, S-pankkeja, näin maksan sieltä. Niin kyllä uskoisin, että ne tulee niin kuin napit olemaan siellä vielä pitkään. Se, että mitä siellä käytetään takana, onko se sitten se perinteinen e-maksu, verkkopankkimaksusopimus tai PISP-maksua, on taas sitten, mitä palveluntarjoajat, kuten me sinne voidaan tuoda taustalle. Hyvä, kiitoksia Valtteri. Tehdään niin, että meillä on aika alkaa olla täynnä, niin kiitetään meidän kuulijoita erittäin aktiivisista hyvistä kysymyksistä. Ja jos teillä jotain vielä, mitä ei käsitellyt tai haluatte lisätietoa, niin olkaa ilman muuta yhteydessä meihin, eli siis Olli ja Valtteri ja minäkin sitten pyrit vastaamaan. Ja kiitoksia myös meidän asiantuntijapuhujille hyvästä webinaarista ja toivotaan kaikille erittäin hyvää loppupäivää, aurinkoista sellaista ja ollaan iloisia ja virkeitä kylmän vielä normaali urallekin tästä päästään. Kiitoksia teille. Hei hei. Kiitos. Kiitos.